V8-moottorien jylinä täytti Satulinnan Parolassa, kun 400 Amerikan rautaa etsi paikkaansa pursuavalta parkkipaikalta. Kesällä jenkkiautolla sopii kruisailla, sillä suurimman osan vuodesta amerikkalainen bensasyöppö viettää isäntineen tallissa. Autoharrastaja ei kuitenkaan valitse kulkuneuvoaan järjellä, vaan tunteella. Uudessa autossa on kaikki tämmöiset helppoudet ja ehkä siksi on niin tylsää, että näissä vanhoissa autoissa on vähän haastetta, kun kaikki ei aina toimi niin kuin elokuvissa, että joutuu vähän tekemäänkin jotain välillä. Ja sitten kun on itse tehnyt paljon, niin siihen kiintyy ja sitten siinä on fiilistä, kun pääsee joskus harvoin tien päällekin. No silloin ajetaan, kun on aikaa ja rahaa. Sitähän niin menee kanssa. No mites näin taantuman aikaan sitten? Harrastus ei ilmeisesti ole ihan ilmainen ja bensaakin kuluu. No lamaahan ei pidä ruokkia, niin ei kun vaan tankki täyteen ja liikenteessä. Amerikan raudassa viehättää muun muassa kulkuneuvon koko ja ulkonäkö. Nämä erottuu. Nämä on kivan näköisiä, nämä on yksilöitä. Sitten tämäkin on semmoinen, että näitä on valmistettu 1320 kappaletta. Ei tule joka päivä samanlaista vastaan. Tässä houkutti noin hulppeat siivet ja tämä on semmoinen hauska harrastus. Tätä ei voi ymmärtää, jolla ei ole istunut avoauton kyydissä, että mikä siinä on kiva, kun kasi hörisee ja tukka hulmua. Amerikan rautojen viehätys on huomattu muuallakin, sillä tapahtuman järjestäjällä tulee pian tila vastaan, ainakin Hämeenlinnassa. Aika tapissa ollaan, mutta koko ajan tuotantotiimimme suunnittelee, että miten saadaan laajennettua peltoja tästä ympäriltä tai jotain, mihin niitä autoja saadaan. Että yritetään paisuttaa vielä tapahtumaa.